No niin, oikein hyvää torstaita kaikille vaan. Olihan se pakko tehdä video taas. Pisti silmään tuolla kaupassa, että kyllä se Harri osaa muutakin kuin hypätä suksilla. Harrihan oli pistänyt Lahden S-Marketin pihalla ranttaliksi. Ne oli siellä ollut palauttamassa puheiden mukaan lasta äidille ja sitten siinä oli tullut jotain kähäkkää ja joku oli mennyt väliin ja sitten Harri oli yrittänyt useasti ajaa tämän auttaja päälle autolla. Hyvä. Kyllä Harri on mies. Harri osaa muutakin kuin hypätä suksilla. Ja on taas Harri lähtenyt Lahden yöelämään, mutta ei se ole mennyt. Ei ole mennyt niin kuin on suunniteltu varmaan. Eikä Harri kannattaisi palata suksille vielä yrittämään. Eihän Harri on vasta kuin 37. Ahonen 44 oli Lahdessa kolmas vielä. Eikä se Harrikin kannattaisi harkita paluuta sinne suksille, niin voisi alkaa vähän niin kuin ole pitoa enemmän. Se on ollut aika, luisto on ollut kateessa Harrilla vähän aikaa, mutta ei siitä sen kummallisempaa. Mä ihmettelinkin, kun ei tässä moneen vuoteen. Mä yksi päivä mietin tuossa, oliko se pari viikkoa takaperin, että mitenkö se Harri oli. Ei kuulunut mitään moneen vuoteen. Mutta sieltähän se taas tuli hienosti esille. Ei kyllä loistavilla hypyillä, vaan nyrkkipelillä. Näin ne hommat hoituu. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Onnea vaan Harri nyrkkisankarille sairaalaan näihin kuvia tunnelmiin.